tänään 10. helmikuuta 2019 täällä Seinäjoella voisi sanoa, että ollaan tehty historiaa. Kansalaispuolue RP ja Suomen Kansa ensin RP on toteuttanut teknisen vaaliliiton. Mä olen saarannut vaaliliittojen puolesta jo poliittisen oppi-isäni Veikko Vennamon sanoilla. Muuten me emme voi suurille mitään. Meidän pitää tehdä tekninen vaaliliitto ja vaaliliitot pitää tehdä vaikka itse pirunkaan. Näin sanoi Veikko Vennamo. Nämä vaaliliitot on teknisiä vaaliliittoja, jolloin molemmat puolueet tekevät omat kampanjansa. Ja sitä kautta, kun vaalit lasketaan kuitenkin yhteen, niin se mahdollistaa sen, että voimme saavuttaa enemmän kansanedustajapaikkoja. Pienten puolueiden olisi tehtävä kaikkien ennen vaaleja tekninen vaaliliitto. Muuten me ei voida koskaan suurten puolueiden mafialle mitään. Kyllä. Kiitoksia. Hyvää ristiä. Niin joo. Hyvä.